Savolaiset on tosi lupsakoita mun mielestä ja ne on semmoista rentoa porukkaa. Ei turhaa nipoteta ja todella sillä tavalla niin kuin ystävällisiä ja helposti lähestyttäviä ihmisiä. Mä oon Pöyhösen Jetta, tulen osuuskauppa PS:stä tuolta Savosta ja olen Sale-ketjussa tällä hetkellä töissä. Mä autan ihmisiä, että he saa meiltä tuotteet helpottamaan heidän arkea. Yksi meidän asiakas tuli meidän myymälään ja hänellä oli vähän sit takki huonosti päällä ja housua vähän auki. Ja mä sitten kysyin häneltä, että Herra Jumala, että mitä sulle on tapahtunut? Ja hänellä käsi roikku, niin kun hän oli ajanut pöpelikköön pyörällä ja hän tuli käymään meillä kaupassa sitten. Ja mä tein semmoisen vajaan viikon verran töitä joka päivä, että mä sain sen miehen niin kuin käymään lääkärissä. Mä, että Herra Jumala, ihminen menee terveyskeskukseen. Ja toinen vaan, että no ei, että ei tässä mitään ja kyllä se siitä itsekseen paranee. Ja mä, että no ei nyt Herra Jumala, käsi nouse niin kuin takaisin paikoille niin kuin pyhällä hengellä. Että nyt ala painua sinne lääkäriin. Ja sitten yksi kaunis päivä tuli se asiakas ja sillä oli apteekin pussi kädessä ja se oli tullut terveyskeskuksesta. Niin musta oli semmoinen, mulla tuli semmoinen olo, että välittää asiakkaista muullakin tavalla kuin vaan sitten niin kuin, että sä myyt niille jotakin tuotteita, että sä välität niistä sun asiakkaista. Sen asiakaspalautteen kautta ehkä mä oon niin kuin joskus silloin vuonna 2005, niin löysinkin sen, että tää on mun ala. Kun alkoi tulla positiivista palautetta ja mä huomasin, että herranjestas, tämä on minun juttu. Ja ihmiset ei ehkä niinku ymmärräkään sitä, miten tärkeää myyjille on saada niinku asiakaspalautetta, että se niinku myöskin ohjaa niin paljon sitä myyjän niinku työtä, että miten sä oot onnistunut ja vai ootko epäonnistunut tai muuta. Että asiakaspalautteiden kautta minä tajusin, että tämä on minun juttu ja sillä tiellä ollaan. Tärkeintä ruokakaupassa ehkä on se, että kun sä tuut sinne ruokakauppaan, niin sulla on kotosa fiilis. Sulla on tuttu henkilökunta siellä, jotka palvelee sua ja niin kun sä tunnet sun kaupan valikoiman ja sun on helppo siellä asioida. Me voitaisiin oppia rentoutta, hauskuutta ja räväkkyyttä sosiaalisessa mediassa. Heittäydy kaikkeen.